Poukoulou. Pelaan nyt teillä yhtä peliä. Katsokaa tätä. Minun pitäisi olla jo himassa. Mutta kun on pakko kuvata video. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Näette nyt, minkälainen avaruus on. What? Tää ei oo avaruus. Mä vedän avaruuteen. Mitä jos et? Mitä jos vedä? Mitä jos et? Mitä jos vedä? Mitä jos et? Älä selitä. Tässä itse selität siitä. Sä et oo ikinä päässyt avaruuteen. Onhan. En niin, mä yritän uudestaan, se oli vaan läppää. Joo, tästä tulee vähän teleport. Teleport. Yhtäkkiä tumman sininen. Näin nopeasti mustassa. Eikö olekin ihmeellistä? Kuvaa koko ajan. Poim! Eikö olekin ihmeellistä? Ja uudestaan poim! Rajahtus. Kuoleppaa. Ja poim! Ehkäpä 400. No niin, sulla on 400 pistettä, katsokaa. 407. Eihän ole. Mitä sinä huijat? Lasta. Olet aikuinen. No niin. Sinä laskiperska. Joonas Kermassiperska. Älä. Pakko. Kohta 500. Poim! Oletteko ikinä päässyt näin pitkälle? Jonas, tämä on eka kerta, kun pääsit pitkälle. Poim! Oletko huomannut, että olet avaruudessa? Eikö olekin ihanaa? Olla avaruudessa. Vaikka siinä näitäkin 863, mutta minä en ole sitä vetänyt. Vain paras kaverini. Ketä se oli? En tiedä sen nimeä. Mitä huijaat? Mitä jos minä saan 600? Sulla on 580. No eihän 604. Tämä video on ehkä liian vakava. Te et ole ikinä saanut luvaa enkä. Ainakaan yksi tuupi. Kuka se on? Juli. Julli. Julli kulli. Papana. Teipona. What the hell? Ketä on oikeesti näin hyvä? Ei varmaan ketään. Tän pelin keksiä ehkä. No jee, aina sitä. Nyt on 706 skore. Katsokaa, hei, katsokaa. Skore, katsokaa. 208. 708. Tämä on tarkistus.